Käydäs kattoo vähän räikkärokkia. Mä en ostanut tänä vuonna lippua. Niin huonoja bändejä. Mutta nyt olisi kotiteollisuus. Tähän ei näe, mutta kuulee. Ja ihan ilmaiseksi. Mutta voi ehkä nähdä jotakin. Tuolta noin. Pidempään. Joo. Ja olisi ollut hieman, jos äsken vähän satokin. Olisi varmaan kastunutkin, jos tonne olisi mennyt ostaa lipun. Mutta mä nyt tänä vuonna sitten jätin väliin. Ei ollut oikein niin hyviä bändejä, että olisi ostanut lipun. Tää kotiteollisuus on niin hyvä. Mennään kattoo. Katsomaan vähän lähempää. Ihan hyvin kuuluu, vaikka mitään ei näy. Sitä voi muuten jopa nähdäkin jotain. Tuohan jossain on. Se on vaan puita sen verran edessä. Ei siitä mitään näe. Kyllä. Näe kyllä, mutta ei se mitään kuuleehan tässä kuitenkin. Kuulee kuitenkin ihan hyvin. Pitäisiköhän mennä tänne pihaan. Täältä muuten vois nähdäkin jotain. Täältä vois nähdäkin jotain.